Kysymyksiä voi sitten kysyä tässä Aleksin esityksen jälkeen tai laitella niitä jo tuohon chat-osioon myös valmiiksi. Eli tosiaan tämä peltolintuindikaattorihanke tutkii tekijöitä, mitkä vaikuttavat maatalousympäristön lintuindikaattorin lajien kannan kehitykseen. Ja tutkimus toteutettiin Helsingin yliopiston ja Luonnonvarakeskuksen kanssa yhteistyönä. Mä voisin korostaa tähän muutamilla nostoilla tähän alkuun, että minkä takia maa- ja metsätalousministeriö on hanketta rahoittanut ja miksi tietoa on ollut tarpeellista päivittää. Eli maatalousympäristössä esiintyvien lintujen kannan kehityksiä on käytetty yleisesti maatalousympäristön lintuindikaattorissa ja vuosittaiset indeksiarvot pyrkivät kuvaamaan maatalousympäristössä tapahtuneita linnustomuutoksia. Indeksiä on käytetty EU:ssa maatalouspolitiikan ja monimuotoisuusstrategian vaikutusarvioinnin indikaattorina. Keskeisimpiä nykyisiä tiedontarpeita on tutkia, miten erilaiset tekijät vaikuttavat nykyisen valtakunnallisen indeksin sisältämien lajien kannan kehityksiin. Ja indeksin lajikoostumusta onkin tarkasteltava niin, että valikoidaan lajeja, joiden esiintyminen ja runsaus heijastavat merkittävissä määrin maatalousympäristöissä tapahtuvia muutoksia. Päivitystarpeen taustalla on muun muassa epäilyjä siitä, olisiko Suomen peltolinnusto-ongelma heijastuma ongelmista muualla muuttoreitillä tai esimerkiksi ilmastonmuutoksen seurausta. Ja kuvastavatko nykyiset indeksilajit suomalaista peltolinnustoa? Hankkeessa haluttiin myös selvittää, voidaanko Suomessa pellolla tehtävillä toimilla vaikuttaa lintujen tilaan. Osana EU:n biodiversiteettistrategian toimeenpanoa Euroopan komissio on lisäksi esittänyt, että jäsenvaltioille voitaisiin asettaa laillisesti sitova tavoite parantaa peltolintuindeksin tuloksia. Ja peltolintuindeksi lienee myös jatkossa keskeinen luonnon monimuotoisuuden tilasta kertova indikaattori. Ja siksi onkin tarkoituksenmukaista tarkastella peltolintuindikaattorin kehittämistarpeita. Hankkeessa tuotetun tiedon avulla voidaankin arvioida indeksin toimivuutta vaikutusarvioinnin indikaattorina sekä tunnistaa tarpeita kehittää indeksiä nykyistä toimivammaksi. Indeksin laskutapa on viimeksi uudistettu Suomessa vuonna 2015 ja Suomi on myös ollut mukana EU:n vetämässä Birds at Farmland-hankkeessa, missä peltolintuindeksiä on seurattu monen jäsenmaan kesken. Peltolintujen onkin huomattu häviävän Euroopassa nopeammin kuin muiden lintutyyppien. Indeksin mukaan onkin huomattu yli 50% pudotus verrattuna 1980-luvun tilastoihin. Mutta seuraavaksi voisin antaa tosiaan tilaisuuden hankkeen vetäjälle Aleksille nyt tilaisuuden esitellä meille hanketta ja näitä tutkimustuloksia vähän paremmin. Eli Aleksi, ole hyvä. Kiitos Minttu alustuksesta ja esittelystä ja voisin tästä laittaa tuon jaon päälle. Nyt toivottavasti näkyy sinne ja nyt varmaan koko ruudulla näkyy. Yes, hyvältä näyttää. Ja kiitokset maa- ja metsätalousministeriölle tästä mahdollisuudesta tehdä ensinnäkin tämä projekti. Meillä on ollut työryhmänä, jossa Helsingin yliopistosta on ollut Laura Bosko, Johan Ekroos ja minä ja sitten Luonnonvarakeskuksesta sitten Markus Piha ja Tuomas Seimola. Ja ensiksi ajattelin lyhyesti kertoa, että missä tässä maatalousympäristön indikaattorissa on kyse Suomen osalta, miten se on karkeasti rakennettu ja sitten mennä tähän varsinaisiin raportin aiheisiin, että mitkä tekijät vaikuttaa peltolintukantoihin, miten esimerkiksi ilmastonmuutos tai muuttokäyttäytyminen Euroopassa yleisesti ottaen näkyy näiden lajien kannanmuutoksissa, onko siellä nähtävissä, että näillä tekijöillä voi olla merkittävä rooli. Sitten kerron kirjallisuuskatsauksesta, joka tehtiin perustuen aikaisempiin julkaisuihin ja miten niissä on Pohjois-Euroopassa selvitetty näiden indikaattorilajien kantoihin vaikuttavia tekijöitä. Ja sitten sen lisäksi mä kerron lyhyesti täydentävistä analyyseistä, joita tehtiin sitten Luonnonvarakeskuksen aineistoihin pitkälti pohjautuen. Ja näiden pohjalta me ehdotetaan muutoksia tosiaan tähän indikaattorin lajikoostumukseen ja annetaan muutenkin muutamia toimenpidesuosituksia, mitkä voisi auttaa sitten peltolintujen tilaa meillä Suomessa. Jos aloitetaan tästä maatalousympäristön lintuindikaattorista, tähän on kuulunut 14 lajia ja ideana tässä on ollut, että nämä on sellaisia lajeja, jotka esiintyy runsaana maatalousympäristössä. Ja tosiaan meillä on kerätty aineistoa sitten sillä lailla, että se on
tässä on yhdistetty kannankehitystietoja, luomuksen vetämistä seurannoista. Tässä on linjalaskentoja ja pistelaskentoja valtakunnallisesti. Ja nimenomaan, että nämä lintuindikaattoriin sisältytetyt lajit on semmoisia lajeja, jotka esiintyy runsaana maatalousympäristössä sijaitsevilla laskentakohteilla. Et meillä on erikseen ensiksi valittu laskentakohteet, missä tiedetään, että ne sijaitsee maatalousympäristössä, ja sitten sen lisäksi vielä niiltä kohteilta määritelty erikseen, että nämä 14 lajia tässä tapauksessa on ollut semmoisia, mitä esiintyy runsaimpana näillä peltoympäristöjen linjoilla. Eli tarkkaa semmoista biotooppitietoa ei päästä tässä osin, mutta tämä on riittävä tarkkuus, että me pystytään seuraamaan eri lajien kannan kehityksiä. Ja tässä vetovastuus on ollut luomuksella, ja tiedot on vuosittain sitten toimitettu Lukelle ja maa- ja metsätalousministeriölle. Ja tämä on, niin kuin Minttukin kertoi, niin EU:ssa yksi keskeinen tämmöinen monimuotoisuusmittari, millä sitten tarkastellaan monimuotoisuuden kehittymistä. Ja näitä lajeja on tosiaan meillä yhteensä 14 ollut, ja tässä nyt näkyy niiden kannanmuutoskehitykset. En tiedä, erottuuko noin 2 ylintä keskimmäistä, mutta tässä ylhäällä keskellä on niittykirvinen ja oikealla keskellä ylhäällä on naakka. Ja näette, että siellä on aika erityyppisiä kannanmuutoksia. Osa menee ylöspäin, osa menee alaspäin, ja tämä kertoo siitä, että niin kuin peltolintuihin vaikuttaa useat eri tekijät. Ne on erityyppisiä, ja sen takia yhden yksittäisen lajin perusteella ei välttämättä pystytä kertomaan koko tarinaa, ja tarvitaan niin kuin tämmöistä moninaisempaa tarkastelua. Ja kun nämä kaikki 14 lajia yhdistetään yhdeksi kuvaajaksi, eli tässä on käytetty tämmöistä geometristä keskiarvoa, ja sitten on kansainvälisiä tämmöinen työkalu, millä pystytään laskemaan sitten sille myös tarvittaessa luottamusvälit. Mutta tämä tapahtuu tosiaan samanlaisella proseduurilla kaikissa Euroopan maissa, niin päästään tämän tapaiseen kannanmuutokseen. Eli sieltä on tultu alaspäin tuosta lähtötilanteesta, joka on vuodelta 1979, niin tuommoinen 30% suurin piirtein Suomessa. Ja tuossa oikealla näkyy kartassa sitten, missä nämä seurantapaikat sijaitsee, niin ne on etenkin täällä etelässä ja lounaisimmassa Suomessa, mutta myös Pohjanmaalla ja sitten täällä Järvi-Suomen alueella, missä tietysti viljelytavat on osittain erilaiset. Ja tämä 14 lajia voidaan karkeasti jakaa tämmöisiin avomaalajeihin ja reunalajeihin, ja tässä kun on esitetty sitten nämä kannanmuutokset, niin ne menee tosiaan varsin eri tavalla, eli etenkin nämä avomaalajit on vähentyneet voimakkaammin kuin nämä reunalajit, mikä jo itsessään kertoo siitä, että siellä on todennäköisesti jonkunnäköisiä ekologisia asioita taustalla. Ja yksi näistä avomaalajeista on kuovi, joka on vähentynyt meillä pitkällä tähtäimellä, ei tosin yhtä dramaattisesti kuin tuo indeksi näyttää tuossa, mutta tämä on EU:ssa meidän yksi tämmöinen erityisvastuulaji, eli yli puolet EU:n kuoveista pesii Suomen alueella. Lyhykäisesti sitten seuraavaksi ilmastonmuutosasiaa, eli yleisesti ottaen tiedetään, että ilmastonmuutos siirtää lajien levinneisyysalueita kohti pohjoista, ja tämä näkyy laajassa mittakaavassa. Esimerkiksi tässä ruokosirkkalinnulla ja punakylkirastaalla nähdään, että nämä siniset värit on kolonisaatioita ja punaiset värit puolestaan sitten alueita, joista se laji on hävinnyt. Niin tämmöinen kuva, että pohjoiset populaatiot voivat paremmin kuin eteläiset populaatiot on havaittavissa joillakin lajeilla. Eli punakylkirastas on selkeästi vähenemässä täältä lajin levinneisyyden eteläreunalta. Ja me tarkasteltiin tämmöistä samantyyppistä kannankehitystrendeissä eri Euroopan maissa, ja ideana oli siinä, että jos ilmastonmuutoksella olisi näihin peltointuindikaattoreiden lajeihin tämmöistä vaikutusta, niin silloin pohjoisilla kylmillä alueilla kannankehitykset olisivat positiivisempia kuin mitä eteläisillä alueilla.
mutta me ei tämmöistä havaittu oikeastaan yhdelläkään lajilla selkeästi, ei pitkällä eikä lyhyemmälläkään aikajänteellä. Ja jos Suomessa tämmöistä ilmastonmuutoksen vaikutusta olisi, niin todennäköisesti ensisijaisesti se olisi niin kuin hyödyttävää. Eli me ollaan kuitenkin monilla näille lajeille täällä levinneisyyden pohjoisreunalla, että ilmastonmuutoksen pitäisi hyödyttää sit siinä tapauksessa tilannetta. Et vähenemiset epätodennäköisemmin johtuu ilmastonmuutoksesta, mutta runsastumisen taustalla voi olla myös ilmastolliset tekijät taustalla. Tämä on se mun tulkinta yleisesti ottaen, mutta me ei tämmöistä kumminkaan laajassa mittakaavassa, Euroopan mittakaavassa havaittu. Ja tuore tutkimus, jossa itsekin olen ollut mukana, tämä Howard 2013, niin viittaa siihen, että todennäköisesti Euroopassa yleisesti ottaen maankäyttö on paljon tärkeämpi tekijä kuin ilmastonmuutos lajien levinneisyysalueen muutoksissa. Ja tiedetään, että maatalousympäristössä laajalla alueella menee linnuilla heikosti, niin se todennäköisesti on yksi tämmöinen tekijä Euroopan mittakaavassa, mikä vaikuttaa siihen tilanteeseen. Sitten muuttokäyttäytymisessä toinen asia, eli siellä on tämmöinen toinen yleinen trendi, mitä Euroopassa on havaittu, on se, että tropiikkiin muuttavat kaukomuuttajat, eli trooppiseen Afrikkaan tai Aasiaan muuttavat lajit, niiden kannankehitys on ollut keskimäärin negatiivisempaa kuin mitä täällä Euroopassa talvehtivilla lajeilla, eli niin sanotuilla lähimuuttajilla. Mutta tätäkin jos tarkastellaan näillä 14 indikaattorilajilla eri Euroopan maissa, niin me ei havaittu eroa näiden kahden ryhmän kaukomuuttajien ja lähimuuttajien välillä. Eli tässä Y-akselilla on kannanmuutos ja sitten on jaettu kahteen eri luokkaan. Aika samantyyppiset palkit on noissa. Ehkä hieman ylempänä tuo lähimuuttajien palkki, mutta siinä ei ollut tilastollisesti merkitsevää eroa. Ja molemmat on hieman tuon katkoviivan nollakohdan alapuolella, kertoo, että yleisesti ottaen näillä lajeilla kannanmuutos on koko Euroopan mittakaavassa laskevampi ennemmin kuin nouseva. Sitten me tehtiin tosiaan tämmöinen kirjallisuuskatsaus Pohjois-Euroopan maatalouslintukantoihin vaikuttavista tekijöistä, ja tämä perustuu tämmöiseen tutkijoiden käytössä olevaan Web of Knowledge tietokantaan, jossa on koottu kattavasti tutkimuksia eri puolilta maailmaa, mutta me oltiin ensisijaisesti kiinnostettu Pohjois-Euroopan tilanteesta Ruotsi, Suomi, Norja, Baltia-alueelta. Ja meillä oli erilaisia hakusanoja, muun muassa nämä indikaattorien lajien nimet ja maatalousympäristön linnut ja niin poispäin, millä sitten haettiin tutkimuksia. Ja ensimmäinen haku tuotti yli 300 julkaisua, mutta kun näistä sitten käytiin läpi abstraktia ja otsikkoa, niin huomattiin, että vain 81 näistä lopulta sisälsi semmoista olennaista tietoa, että ne saattoi koskettaa jotain muita lajiryhmiä kuin lintuja tai niissä ei ollut kuitenkaan meidän tämän tutkimuksen kannalta relevanttia tietoa. Valtaosa oli Suomesta ja Ruotsista vähän enemmän vielä tutkimuksia kuin mitä Suomesta. Ja näistä sitten poimittiin lajikohtaiset muuttujat maatalousympäristön maankäytölle ja karkeasti luokiteltiin, että onko ne tilastollisesti merkitsevästi positiivisia, negatiivisia vai neutraaleja, eli ei löydetty yhteyttä näihin. Ja näitä muuttujia sitten oli aikamoinen liuta, koska tutkimuksiakin on aika paljon ja tutkijat on käyttänyt osittain aika erilaisiakin termejä näiden tutkimuksessa, niin me sitten yhdistettiin näitä vähän tämmöisiin laajempiin maankäyttöluokkiin, joista näytän kohta lisää. Eli tässä olisi ensimmäinen yhteenvetotaulukko, toivottavasti tuo teksti näkyy teille. Tämä löytyy myös tosiaan siitä itse raportista. Ja, eli tässä on täällä vasemmassa reunassa on se muuttuja, jonka alle nämä tutkimukset luokiteltiin. Ja sitten tässä on 3 eri palkkia, kaikkien lajien runsaus, eli sellaiset tutkimukset, missä on tarkasteltu kaikkien peltolintujen runsautta yhdessä, niin on tässä vasemmassa kohtaa.
Keskellä on avomaalajien tutkimukset. Tässä yksittäinen numero siis tarkoittaa yhtä tutkimusta, joka on joko sitten ollut positiivisesti, neutraalisti tai negatiivisesti yhteydessä tähän muuttujaan. Ja täällä oikeassa reunassa on sitten reunalajit, joita sitten oli nämä 7 kappaletta tässä meidän tarkastelussa. Ja sinisellä värillä on merkitty sellaiset muuttujat, missä se vaikutus on ollut negatiivinen linnuston kannalta. Mitä tummempi värisävy, sen voimakkaampi vaikutus. Eli suhteessa on ollut enemmän tämmöisiä negatiivisia kuin sitten positiivisia neutraaleja tilanteita tässä tapauksessa. Ja sitten vastaavasti punaisella on merkitty muuttujat, joilla on löydetty positiivinen yhteys tämän linnuston runsauden kannalta, jota myös tummanpunainen kertoo, että se on niin kuin voimakkaampi tilanne. Ja selkeä tämmöinen negatiivinen yhteys löytyi kylvö- tai äästystoimista, ja tämä linkittyy olennaisesti siihen, että peltojen lintujen pesät saattavat joutua sitten näiden toimien alle ja tuhoutua siinä vaiheessa. Positiivisia selkeitä vaikutuksia löytyi useista kohdista. Tuossa tulee kohta seuraava taulukko vielä lisää, mutta tässä on ensimmäisenä kasvillisuuden korkeudesta, eli tämmöinen korkeampi kasvillisuus koetaan turvallisemmaksi pesimäpaikaksi, sieltä löytyy ehkä enemmän ravintoakin. Ja sitten laitumet, niityt, nurmet on suosittuja elinympäristöjä. Ja sitten ylipäätään viljelykasvien diversiteetti tuntuu olevan positiivinen, etenkin kun tarkastellaan koko lajistoa. Ja viljelemättömät alat on ehkä se kaikkein tärkein, jos ajatellaan avomaalinnustoa, niin 25 tutkimuksesta peräti 19 antoi positiivisen vaikutuksen näille lajeille, eli hyvin voimakas signaali siihen, että tämä on tärkeä asia. Ja näette myös, että eri tämmöisiä asioita on tutkittu varsin eri määriä, eli kaikkia asioita ei ole tutkittu tasaisesti. Toinen taulukko tästä samasta asiasta, täältä nousee muun muassa luomutuotanto. Siellä oli tämmöistä lievähköä positiivista signaalia. Maisemaelementit, tässä etenkin voisi nostaa, kutsuttiin tämmöisiä pienipiirteisiä maisemaelementtejä, johon kuuluu pientareet, ojat ja niiden ympärillä oleva kasvillisuus. Ja jossain määrin myös täällä olisi sitten myös tämmöiset rakennetut alat, tämmöisiä tärkeitä. Ne ei ehkä niinkään avomaalla korostu, koska nämä avomaalajin linnut ei pesi rakennetulla ympäristössä, mutta sitten nämä etenkin reunalajit niin on tyypillisesti semmoisissa ympäristöissä, missä sitten pesivät usein ihmisasutusten läheisyydessä ja riippuvaisia viljelytiloista. Ja sitten kokonaisuutena voi nostaa tämän maiseman heterogeenisyyden, eli mitä enemmän se on tavallaan tämmöisiä erityyppisiä ympäristöjä siinä maisemassa, niin se vaikutti positiivisesti kokonaislajirunsauteen, linturunsauteen. Tämän lisäksi me tehtiin kahta erilaista tämmöistä lisäanalyysiä. Tässä ensimmäisessä on tämmöinen reviirien runsaus, lajirunsaus ja biomassatarkastelu, jossa sitten käytettiin Luonnonvarakeskuksen tutkijoiden keräämää reviirikartoitusaineistoa. Ja tässä nämä reviirit linkitettiin peltolohkotasolla maankäyttömuuttujiin pelkästään näillä avomaalajeilla. Tässä ei ole reunalajeja mukana ollenkaan. Ja tuossa näkyy, miltä alueelta aineisto on kerätty aika hyvin kattavasti sieltä, missä meillä on tärkeimmät viljelyalueet. Ja tässä tulostaulukko niistä. Siellä punaisella taas on positiiviset vaikutukset, eli kesanto, sänkikesanto ja luonnonlaidun tai viljelemätön ala on voimakkaasti positiivisesti yhteydessä niin reviireihin, lajimäärään kuin sitten biomassaan. Tämä biomassassa on ehkä hyvä huomioida se, että tässä korostuu suurikokoiset lajit, mitkä meillä on etenkin sitten isokuovi ja töyhtöhyyppä.
eli niille ne saa enemmän painoarvoa kuin sitten jos tarkastellaan reviireitä, joissa reviirissä taas ehkä pienikokoisemmat lajit voivat olla niin kuin enemmän painoarvoa. Ja keväinen kasvipeite eli semmoisen oleminen vaikutti myös positiivisesti moniin lajeihin. Negatiivisesti vaikutti etenkin se, että miten lähellä metsän reunaa tämä lohko sijaitsi. Eli rajautuuko se metsän reunaa vai onko se lähellä metsän reunaa tai onko se aukea ylipäätään pieni. Ja näytän tästä pari kuvaajaa. Tästä voin vielä sanoa, että tästä on tekeillä käsikirjoitus, joka on tarkoitus sitten lähettää tuonne tieteelliseen julkaisusarjaan. Yritetään saada myös nämä lisäanalyysit julkaistua sitten ja sitä kautta kansainvälisen tutkijoiden saavutettavissa paremmin. Tässä on sitten reviirien runsaus suhteessa eri maankäyttöluokkiin, eli korkeimmat tiheydet saadaan luonnonlaitumella tai viljelemättömillä alueilla, ja sitten on sänki- ja avokesantoa, syysviljaa ja niin poispäin näissä korkeimmissa tiheyksissä. Että kevätviljan ja syysviljan välilläkin on selkeä ero tässä runsaudessa. Ja toinen, mikä tosiaan näkyy siinä negatiivisesti sinisellä siinä edellisessä taulukossa, niin tässä on parempi kuvaus siitä, eli näillä avomaalajeilla reviirien tiheydet on huomattavasti alhaisemmat, jos se on lähellä niin kuin reunaa ja sitten korkeammat täällä pellon keskellä. Ja tämä korostaa sitä, että jos tämmöisiä toimenpiteitä tehdään avomaalajien kannalta, niin ne kannattaisi kohdentaa nimenomaan sinne pellon keskiosiin, ei lähelle reunaa, koska se ei hyödytä sitten samalla tavalla sitä linnustoa. Lisäanalyysin kakkososassa tarkasteltiin reviirien runsautta maisematasolla, eli tässä ei katsottu millä peltolohkolla se reviiri sijaitsee, vaan koko reviirisumma tältä tämmöiseltä laajemmalta maisemakokonaisuudelta, ja sen lajien reviirisummia sitten selitettiin näiden eri maankäyttöluokkien osuudella. Ja tässä oli myös mukana sitten Manner-Suomen maatalousympäristön kohteita huomattava määrä eri puolelta. Ja tässä on sitten sen tulokset, tässä on kaikki lajit, avomaalajit, pihapiirin lajit, reunalajit ja indikaattorilajit, eli nämä 14, jotka meillä on sitten uusi indikaattoristarkastelussa. Ja yleisesti ottaen tietysti maatalousmaan alan, mitä enemmän alaa, niin sitä suurempia määriä. Se on ihan loogista, se on tavallaan kontrolloi sitä. Eläintilojen pihojen pinta-ala korreloi näiden pihalajien runsauden kanssa positiivisesti. Eli tässäkin taas punainen väri, intensiivinen väri kertoo suuremmasta positiivisesta yhteydestä. Maatilojen piha-alueella oli kokonaisrunsauteen positiivinen vaikutus. Nurmilaitumet vaikutti kaikkien lajien, pihalajien ja indikaattorilajien runsauteen. Ojien pientareiden alalla oli tämmöinen toisen asteen epälineaarinen yhteys, eli tuo negatiivinen tarkoittaa sitä, että suurimmat tiheydet saavutettiin tämmöisellä keskimääräisellä pientareiden keskimääräisellä pinta-alamäärällä. Eli jos on kauhean vähän tai kauhean paljon niitä, niin silloin se vaikutti negatiivisesti, mikä on ihan ehkä looginenkin päätelmä. Kevätkylvöisten ala lisäsi pihalajien ja reunalajien runsautta. Latojen ala lisäsi myös kaikkien lajien ja indikaattorilajien runsautta. Se voi kertoa, osa lajeista voi pesiäkin näiden latojen yhteydessä, mutta se voi myös kertoa ehkä muustakin maankäytöstä siinä ympäristössä. Ja tietenkin niiden latojen ympäristössä voi olla vähän semmoisia parempia ruokailualueita, ettei se suoraan rajoitu täysin siihen peltoon. Avokesantojen pinta-alalla oli positiivinen vaikutus avomaalajeihin ja indikaattorilajeihin, ja kesantojen tiheys, millä tarkoittaa eri kesantotyyppien lukumäärää, oli positiivinen vaikutus sitten reunalajeihin.
Ja metsäalalla oli tällä maisemassa oli myös tämmöinen samanlainen epälineaarinen yhteys, eli semmoisilla kohteilla, missä oli keskimääräinen metsäalan määrä, niin oli kaikkein suurin runsaus. Eli jos on tosi vähän metsää tai tosi paljon metsää, niin silloin se vaikuttaa negatiivisesti näihin lintumääriin. Ja tästä kakkososatyöstä on myös tarkoitus tehdä, itse valmisteilla käsikirjoitussa on hyvin loppuvaiheessa ja saadaan varmaan ihan lähipäivinä se lähetettyä sitten eteenpäin tiedesarjaan. Sitten lintuindikaattorin päivityksestä, eli näiden pohjatietojen perusteella päätyttiin siihen, että räkättirastas pudotettaisiin näistä 14 lajista pois, eli olisi 13 lajia. Ja tähän perusteena on se, että hyvin harva tämmöinen maataloustoimenpide vaikuttaa, ainakin tutkimuksen perusteella vaikutti räkättirastaan näihin kantoihin, että se on todennäköisesti riippuvainen muista tekijöistä, vaikkapa pihlajanmarjasadostakin, ja sitä kautta ei ole ehkä olennaisin laji tämän indikaattorin kannalta. Tämä on selkeästi vähiten peltoympäristöä suosiva laji näistä 14 lajista, että senkin puolesta sopii sitten jäädä tämän indikaattorin ulkopuolelle. Ja tässä kuvaajassa näkyy sitten, miten tämä on vaikuttanut tähän indikaattorin kehitykseen, eli punaisella on se vanha indikaattori, sinisellä on indikaattori ilman räkättirastasta, eli se on hiuksen hieno se ero tässä näiden välillä, jos ollenkaan, eli sen puolesta ei tapahtunut kauhean suurta dramaattista muutosta sen indikaattorin kulussa. Ja haluaisin tässä korostaa tällä keltaisella, että peltosirkku, joka on kaikkein voimakkaammin vähenevä laji Suomessa, sen kanta on alle prosentin siitä, mitä se on ollut 80-luvun alussa. Ja jos tämä peltosirkku poistettaisiin tästä indikaattorista, niin näette, että sillä on huomattavasti paljon suurempi vaikutus tämän indikaattorin kehitykseen. Et käytännössä ilman peltosirkkua niin tuo indikaattori olisi ollut lähestulkoon vakaa 90-luvulta lähtien. Mutta peltosirkku on tietysti keskeinen laji, koska se on hyvin pitkälti ainoastaan peltoympäristöissä Suomessa viihtyvä laji. Mutta voi olla, että tämä laji tulee katoamaan jopa Suomesta seuraavan 20 vuoden aikana, ellei tilanne jostain syystä parane. Se niin nopeata vähenemistahti on ollut. Lyhyesti johtopäätöksistä vielä, eli tärkeimmät muuttujat on etenkin viljelemättömät alat, eli etenkin kesannot, laitumet, nurmet, matalien kasvillisuuksien ojat ja peltoaukean koko, eli tämmöiset isommilla peltoaukeilla on enemmän avomaalajeja. Lisäksi pensaikoilla, kevätviljoilla ja pientareilla on merkitystä, ja reunalajeilla muun muassa maatilat, eläintilat, ladot, maiseman heterogeenisyys vaikuttaa positiivisesti. Avomaalajeilla taas sitten viljelydiversiteetti, niityt, tämmöiset erilaiset sarkkeet siinä maatalousmaisemassa, syysviljat, talviaikainen kasvipeitteisyys, suojavyöhykkeet ja luomutuotanto on näille positiivista merkitystä. Ja tässä vielä, että tämmöiset selkeästi vähentyneet lajit, joita oli muistaakseni 5 kappaletta tästä indikaattoriryhmästä, niin nämä lajit suosii syysviljoja, viljelemättömiä aloja, muun muassa niitä kesantoja, pienipiirteisiä maisemapiirteitä, pientareita, ojia, pensaikoita, sarkkeita ja nurmia. Eli esimerkiksi näissä tapahtuvat muutokset voivat sitten heijastua näiden lajien kannan kehitykseen. Ja toisaalta näiden asioiden suosiminen saattaa sitten olla eduksi näiden vähenevien kantojen taantumisen pysähtämiseksi. Ja näiden pohjalta meillä olisi sitten suosituksia, että kesantomaisten alojen lisääminen olisi hyväksi, pientäpiirteisten maisemaelementtien ylläpitäminen ja lisääminen, eli tähän kuuluu muun muassa ne pientareet ja ojat ja
pienet saarekkeet, laiduntusvelvoite karjatiloille, että tässä esimerkiksi Ruotsissa kaiken karjan pitää päästä ainakin osaksi aikaa ulos, ja tämän takia sillä karjan laiduntamisella voisi olla huomattava merkitys, ei pelkästään linnuston monimuotoisuuden kannalta, mutta myös muulle monimuotoisuudelle. Nurmien lisääminen etenkin viljavaltaisilla alueilla voisi parantaa linnuston tilaa. Talvi- ja kevätaikaisten kasipeitteen lisääminen olisi eduksi monille lajeille, ja tämä varmaan on sellainen, mikä on muutenkin yleistynyt sen takia, että meillä talvisateet lisääntyy ja pyritään sillä talviaikaisella kasvipeitteisyydellä sitten vähentämään sitä ravinnehuuhtoumaa pois pellolta. Luomupinta-alan lisääminen olisi todennäköisesti eduksi, ja näillä toimenpiteillä, mitä sitten tehdäänkään, niin on suurempi vaikutus avomaiden keskiosissa kuin sitten reunoilla tai hyvin pienillä pelloilla. Eli tämä kannattaa pitää mielessä, kun näitä toimenpiteitä sitten suunnitellaan. Ja lopuksi mä nostan tähän vielä tämmöisiä olennaisia tiedonpuutteita. Voidaan keskustella näistä tarkemmin tuossa noiden kysymysten jälkeen, mutta tämmöisiä meille tuli mieleen, että osasta lajeista on vähän tutkimuksia, muun muassa räystäspääskystä taisi olla kaiken kaikkiaan 2 tutkimusta. Osaa toimenpiteitä on tutkittu huomattavasti paljon vähemmän, esimerkiksi näitä tämmöisiä erinäköisiä kaistaleita tai luomutuotantoakin on tutkittu huomattavasti paljon vähemmän kuin monta muuta toimenpidettä. Ja toimenpiteiden vuorovaikutuksia, miten jotkut 2 asiaa vaikka yhdessä voivat toimia paremmin kuin erillään, niin semmoisia on tutkittu vähemmän. Luomun jo mainitsin, eli se on Pohjois-Euroopassa vielä vähän tutkittu tuotantomuoto. Pesintämenestystä ja luomutuotannosta ylipäätään se, että se voi olla, että se vaikutus on merkittävämpi kuin mitä tällä hetkellä tiedetään, jos sitä saadaan vaan lisää tutkimusta tietoa. Pesintämenestystä on tutkittu paljon vähemmän, että nämä on pääasiassa keskittynyt siihen, että miten niiden lajien pesimäaikainen se runsaus on, mutta pesintämenestystä on tutkittu lähinnä kuovilla ja töyhtöhyypällä. Eli siitä tutkimustietoa voisi antaa paremmin käsiksi, että miten pesinnät onnistuu. Turvepellot puhuttaa myös ilmastonmuutoksen torjunnan kannalta, ja näiden mahdollisten linnustoeroa toisenlaisiin peltoihin niin ei ole tutkittu juurikaan. Myöskään ei tiedä, miten pesimäajan ulkopuolella nämä lajit käyttää erityyppisiä peltoja, eli tämä on hyvin heikosti tutkittu aihe, millä voi kumminkin olla sitten vaikutusta, kun lajit vaikka valmistautuu syysmuuttoon ja sitä talvehtimiseen. Ja yksi, mitä ollaan pohdittu kanssa, että koska nämä lajit on erityyppisiä, niiden vasteet erilaisiin maankäyttötoimenpiteisiin on erilaiset, ja ne myös esiintyy eri runsauksilla eri puolilla Suomea, niin voisi olla mielenkiintoista ja tärkeää yrittää miettiä, että tehdä jonkunnäköistä arviointia, että missä päin Suomea kannattaisi tehdä minkä tyyppisiä toimenpiteitä. Jos vaikka ajatellaan kuovia ja kiurua, jotka esiintyy hyvin eri puolilla Suomea. Kiuru on meillä etenkin Lounais-Suomessa esiintyvä laji, ja kuovi puolestaan sitten enemmän painottunut tuonne keskiseen Väli-Suomen alueelle, Itä-Suomeen ja Pohjanmaalle. Niin näiden lajien, jos halutaan tilannetta parantaa, niin pitäisi miettiä, että missä niiden esiintymisalueella tehdään sitten niitä toimenpiteitä, eikä sitten tehdä joka puolella Suomea samanlaisia toimenpiteitä. Ja ihan lopuksi ehkä haluan kirjallisuuskatsauksen puolesta mainita sen, että näissä maankäyttöluvissa tietysti jonkun verran oli vaihtelevuutta. Esimerkiksi nurmien alle voi olla hyvin erityyppisiä maankäyttöluokkia, toiset voi olla positiivisempia, toiset negatiivisempia, mutta kokonaisuutena pidettiin niitä kirjallisuuskatsauksen tuloksia silti varsin luotettavina ottaen huomioon tämmöiset pienimuotoiset stokasiset tekijät. Mutta tässä mun esitys pääsääntöisesti, ja haluan vielä kiittää maa- ja metsätalousministeriötä tästä mahdollisuudesta tehdä tämä projekti. Ja meillä oli ohjausryhmässä mukana myös ympäristöministeriön, Syken ja BirdLife Suomen osallistujia siihen, että sieltä saatiin
hyviä kommentteja tämän projektin aikana. Kiitokset.